Noniin, terve kaikille. Se on Santtu taas täällä päättymistä pelaajista ja tässä on nyt uuden sarjan alku, eli Minecraft. Minecraft. Näin australialaisittain ja Minecraft. Minecraft. Ja mulla on täällä kaverina on taas Paskalahden kala, joka on tuttu vanhoistakin videoista niistä paskoista lähinnä. Ja Santtubles. Mä yritin saada Toniakin tähän mukaan, mutta sillä oli jotain muita kiireitä todennäköisesti, jotain kärpää sisustusta, en mä tiedä, jotain sellaista, niin... Me pelataan nyt sitten näin aluksi Paskalahden kalan kanssa, ja... Peli muotona on survival, ja hei, mitään hakseja, että ihan legitiimisti pelaamme. Ja tästä se alkaa. Ja haluatko sinä sanoa yleisölle hei? Good day, mate! Good day, mate! Paha hakata puuta. Pitäisikö meidän ottaa joku tavoite tähän Let's Play? Ei, koska tää on minusta tuntuu, että tää on vähän tämmönen loputon sarja. No mitäs tehdään semmonen, että koetaan päästä tää Minecraft läpi? Herran jumala. Ihan legitisti läpi. Tapetaan se enterpeka. Oikeepä sä oot vitsikkäällä päällä tänään. Niin ihan oikeesti. En mä tiedä, sit on kyllä aika kaukumaa pyytys vetänyt tän läpi, sekä ei ollu ihan legitisti, mutta... Mä edit sen niinku kreatiivista läpi. Niin. Mulla lagaa. Mikään palikka ei lähe pois. Hienoa. Tämähän lähtikin sitten hyvin. Mun kannalta. Joo. Oh, god damn it! Would please... Come to my inventory. Tule nyt! Sonera, please. Ei oo Sonera, kun on aina. Mulla on Sonera. No mutta... Ai niin joo, kun sehän on sun ongelmas. Aina jos netissä on häikkää, niin se on minun netti. No mut ei se nyt välttämättä, kun nyt on se uusi netti, niin se on vähän saibaa. Joo, no se on kyllä. Mut musta tuntuu, että tää on nyt sun vika. Kiitos vaan. Ootpa reilu. Nyt taitaa onnistua. No goddammit! Vai... onko se vaan niinku... Koska mulla näkyy, että sä liikut ihan normaalisti, mut... Musta tuntuu, että se ei oo mitään lagia. Koska... Kyllä se täytyy olla lagia. Ei se oo, koska sä liikut ihan normaalisti. Kaikki noi sunkin palikat putoo ihan normaalisti. Pystyt sä poimia niitä? Pystyn! Mitä vittua? Ei kun tiedätkö, mistä se johtuu muuten. No niin, mä arvaankin. Joo. No. Jostain OP-jutuista. Ei. Me ollaan spawni-alueella. Ihan täsmälleen spawni-alueelta ei pysty hakkaamaan pois. Niin kuin nykyään. Niin se on niinku just sen takia, että ei voi tehdä sellaista, että suoraan spawnista kulaavaa tai jotain tällaista. Suoraan spawnista ei voi muuta sitä aluetta. Okei. Okay. Onko sulla mitään tekstuuripakettia? On, mut mä en käytä sitä. Okei. Mulla on... Mä tein just eilen uuden painterlipäkin. Ja mun piti tehdä painterlipäk, mut mä en koskaan jaksa tehdä sitä, niin mä käytän vaan sitä, mitä se Rodox käy. Se muuten on oikeesti ihan sairaan hias tehdä nykyään. Niin onkin, kun siellä on kauheasti vaihtoehtoja ja valintoja ja kaikkea. Ootapa, itseasiassa mä voisin pistää sen Rodoxin takia. Kotkottavia ankkoja. Yeah! Ai niin joo. Ei tipu saplingeja kyllä yhtään tänne. Tuo ankka hukkuu tonne lumeen. Nyt tää on kyllä lagi, koska palikat hajoo, mut mitään ei tunnista palikoista takas. Tietenkin, kun sä justi sen joinasit tänne servulle. Niinpä. Noni, oiskohan nyt. Paljon sillä kanavalla on muuten subscribaaja? Enhän minä tiedä. Onko se on siellä mittarissa? Oho, se on ihan... Se on ihan hyvin. On siellä ihan kiva tykkää. Ne on ihan hyviä kanavalla. Ihan hyvää porukkaa. Kommentoi jopa meidän videoihin. No hyvä. Siis missähän joskin meidän GTA-videoissa on jo hyvin. Reilut yli tuhat katsomista.
tai ei ketkä sitä autoa. Ollaan me nyt puolesta jotenkin tätä autosta. No mut silti. Niin mutta kuitenkin tämmössä ajassa. Mihinkään videohon. Sellaista katsojamäärää. Tuolla on kananmunia. Ne on mun. Ei ne oo kananmunia, koska ne on ankkoja. Tai en tiedä, jos ne on jotain... No jotain hybridejä, ne molempia. Kotkuttavia... Niin. Niin. Mä varmaan teen... Jaan nämä jaksot silleen, että joka päivä on yksi jakso. Okei, se on hyvin. Silleen niinku, että kuorma yö. Lataatuu. Tää on, ootko tää päivä ja yö, vaikka jos nukkuu? Vaikka. No ekana yönä me ei varmaan ainakaan nukkuu. No, kannattaako... Mitähän? Josko me lähtee lampaita? No, mä voin käydä hakee. Mäkin käyn. Miksi mulla soi täällä niinku joku Minecraftin vakio musiikki tällä taustalla nyt? Täällä on ihan hienot maisemat. Nonni. Joten pilataan ne kuusen taimilla. Kaikki katsojat varmaan tulee rakastamaan tätä ääntä. Niin, se on niinku tässä nuija ja tosi nuijassa. Haluatko kuulla maailman innottavimman äänen? Niin just se. Mä en oo kyllä koskaan nähnyt sitä leffaa, ikävä kyllä. Ei ollut mitään tilaisuutta nähdä sitä. Vaan mä oon missannut kaikki ne... Joskus kun se on tullut telkasta, niin mä vaan niinku uno... Niin no, katoikko muuten sähköputkimiehen, kun se tuli viime lauantaina? Se tuli uusintana sunnuntaina. Mä katoin sen silloin. Okei, okay, hei, täällä tulee yö. Mulla on sänkyy jo tarvittavasti villaa. Kiva, kiitos. Missäs mä nukuis niinku lattialla vai? Niin, en mäkään varmaan nuku nytten kerran. Hei, lampaita! Just kolme! Come here! Eiku niitä on neljä. Tätä turpaa. Sä oot? Mä vähän oikeastaan tiedä. En mäkään. Mä oon vähän niinku... jossain aukiolla. Mä niinku tulin sieltä mettästä pois. Tai itse asiassa hieno paikka, missä mä oon. Noin Minecraft-standardeina hieno paikka. Onks siellä tollasia kukkuvuota? No tosta vieressä on toinen pieni kukkula. Mä en oikein tiedä mihin mä lähdin, mä vaan lähdin niinku jonnekin. Mennä sun nimeikään missään. Oota. Missä? Se lammas uppos... Hei! Lammas uppos maahan. Se meni ton maan sisälle. Oh god. Se kai... No niin, nyt mulla on tota noin niin... Kans tällainenkin sänky tarvitsee, joten tehdään vaan sängyt ja nukutaan toi yö yli jonnekin maan alle. Mennään täältä kananmunat ensin. Ei ne oo kananmunia, ne oo hybridimunia. Niin, mutta kun mulla on jäänyt oikeesti siitä meidän edellisestä savesta. Katsojille tiedoksi, meillä oli viime kesänä semmonen save ja me aloitettiin viidakosta, eikä sieltä löytynyt kanoja mistään, niin... Meillä oli vähän kananmunista puutetta. Ei vaan yksi se vai? En mä muista. Mä nukun täällä kukkula huipuun. Mä kaivettelin tosiaan pienen kolon. Ensin pitää craftia. Pitää tehdä craftipöytäkin. No sen mä tein jo. Miks mun puu on tän näköistä? Miksi se tuli ton värinen crafti? Mitä tää nyt oikeesti on? Sä et oikein tehnyt kunnolla sitä sun... Tein mä, mutta vähän epäloogisesti kuitenkin. Noniin, mä nukun jo. Mun creeper-sängyssä. Mulla on sininen sänky. Hei, nyt oikeesti. Oh god, nyt tuntuu, että tänne spawnaa kohta jotain. Ai! Ei kun mä... Joo, tuo ei ollut mikään viisain toi mun sänkyratkaisu. Siis, tota noin niin... You can only sleep at nights, okei. Okay. Ai mä luulin, että se niinku se sun nukkuminen keskeytyy. Ei se keskeytyy, mä luulin kans, koska heräsin siihen, kun tää ukko otti osuumaan, mutta... Ei siinä käy sitten. Everything went better than perception. Suunnilleen. Otin tuon sängyn mukaan, hakkaan vähän lisää puuta vielä ja sitten mä rupean rakentamaan taloa. Hei, mä löysin luukolla vähän siistiä. Olisiko tää hyvä paikka mun talolle?
Missä mä oon? Hei, mä näin muuten sun nimen tuolla äsken ehkä vilaukselta, mutta mä en kiinnittänyt siihen sen suurempaa huomiota. Sä et kiinnitä mun huomiota. Hei, kurpitsoja! Ne on mun. Ken. Luita. Nuo. Hui! Ei saa syö sitä nurmikkoa. Säikä. Niin on, kun ne lampaat syö sitä nurmikkoakin nykyään. Osaako peruste kohta tulis... vielä odotan sitä, että tän servun ensimmäinen creeperi räjähtää. Oletko muuten koskaan kattonut tuubista niitä, kun ne tekee niitä ihme hardcore-pelejä, että sehän maailma poistuu sitten, kun... No niin. Se on aina silleen, että kun ne aloittaa, sit tulee heti ajatus mieltä, että se räjähtää creeperiin. Siksipä me ei pelatakaan hardcorea. Mut sit ois ehkä... Ai, mä muuten kuolen nälkään. Eikä sitä voi pelata ees netissä. Niin muuten ei, minäkin. Kyllä sitä pystyy pelaan netissä. Pystyykö? Jotenkin. Kyllä mä oon nähnyt jotain servuja, missä on se hardcore. I don't know. Ne on semmosia, että kun sä kuolet siellä, niin sä et pääse sinne servulle enää. Okei, okay. Ei sut bännitää sieltä. Niin, siis sen verran, niinku... No ihan mielenkiintoisia servuja. Okei. Okay. Ai! Tää nälkä on kyllä ärsyttävä. Kun sä koetat hypätä, niin se osuu, niin sehän niinku pysähtyy. Ai. Joo, siis tulee ihan just mulle tulee samat oireet. Musta tuntuu, että mä oon hukassa. Mutta tää lähti just offlinein. Tätä... Tarattarattarattaa! Ei kun niin nykyään saa expaa tästä mainaamisestakin. Mä kuulen askelia. Musta tuntuu, että sä oot sinä. No, jos sä... Oot sä varmattunut askelia eikä kaivamista? Mä näen saplingia pistettynä tänne maahan. Okei, nyt mä en tiedä suunnilleen, missä sä oot. Mutta mä en tiedä... Tässä on tonen iso kiviseinä. Joo. Tos vieressä. Oota, mä koitan ehtiä sen. Parapaparapaa. Mä nyt otan vähän lisää niin hyvää puuta. Täällä ei oo... Ai! Ai! Mä alan... Kuolla nyt tohon nälkään. Sulla menee helti puoleen. Niin, niin meneekin. Joten mikä vaikeustaso meillä on vissiin normaal. Juu. Koska mä oon liian nynny pelatekseni hardilla. No mut... Saanko, no hei, saanko ankoista muuten lihaa? Saa. Chicken meat. Tänne! Mutta hei, jos sä syöt ankoista raakaa lihaa, niin siitä voi tulla salmonella. Herran eli tota noin, niin siitä tulee sama yhtiö, jos sä syöt tota noin, niin mätää lihaa. Oikeesti. Joo joo, eli märästä ja ankan raasta kananlihasta, niin voi tulla se hunger juttu. Mä en oo pelannut tätä niin pitkään aikaa, että mä oon pudonnut kaikista muista kärryiltä. No mä vaan luin sen jostain joskus. Ja se vähän niinku jäi mieleen sitten muistumaan. Se oli puheen, mitä mä sillä tein, mitään. Nuolia. Kyllä sitä ensimmäisenä varmaan nuolipyssy, jousipyssy. No, nuolipyssy. Mä katson tota... hiiltä, että me saadaan tehtyä... torseja. Brrrratatatatatata. Niin miten sä meinasit jaotella nää jaksot silleen, että päivä ja yö? Katotaan. No, katotaan. Katsotaan. You are the editor. Nyt pitäis löytää ensin toisemme. No mä oon täällä vieläkin, missä näitä saplingeja. Putosin. Mä putoan trampoliininta. Mitä? Hei, mä näen sun nimen, sä oot tuolla. Niskat poikki san. Katso ylös. Fuck no. Hello! No nyt me ainakin löytyy toiset. Pitäisikö ruveta tekee sitä taloa nyt? Jahka, mä saan tän yhden puun kaadettua vielä. Mä tuun auttaan sua. Ei, sä teet oman talon. Mä en sun rupee asumaan enää. Sun ja sun koiri. Hei vitsi, mä löysin lehmiä. Sulla oli enemmän niitä kissoja, hei. Hei, mutta ne oli kivoja ne kissat. Paitsi että mä oon enemmän koira-ihminen. Sama juttu.
Tuliks itellä lihaa? Kananmuna. Puuhakulle löytyi parempaa käyttöä miehen kanssa. Mäkin voisin siis hakata näitä ankkuja. Mut täällä on lehmiä. No, mutta ankoistakin saa lihaa. Mitä toi ankka sukeltelee tuolla typerässä lumeessa? Se niinku uppoo sinne lumeen. Lakaa. No vähän sen. Tai siis ei mulla lakaa noi eläimet vaan bugaa. Lol, se rimmas. Älä ikinä sano lol ääneen, se kuulostaa niin vammaiselta. The actual word, ei saa sanoa niin. Lihaa. Arvaa mitä? No. Mä hukkasin sut taas. Mäkin sut. Mä oon tuolla metäreunassa sillä aukulla. Mä oon tässä mistä sä mua kattelit silloin alas. Eli mä olin jossain... Siellä näkyy ehkä. Parappa parappa, mä hypin täällä. Jaa, mä näen sun nimet, siellä sä oot. Joo, tuolla. Anteeksi. Mihin mä rakennan nyt se mun talo? Mutta on tullut ilta. You mean we? No, I mean I. Why? No et saa sitten niitä mun tarjoamia palveluita, joita mä tarjoin, kun mä asun jonkun kanssa. Kuten mitä? Lohtien chestit, eikö chestien lohtimista. Joo. Timanttien varastamista. On siinä palvelut. Palvelu pelaa. Mä rakennan mökkini sitten niinku. Kukkasitko sä jo mut? En. Et. Ehkä. Kyllä. Yes. Se mulla oli nyt tavoitteenakin. Mä sitten kaivan itteeni tonne seinään. Niin, mitäs sitten? Mitäs siihen sanot? Häh? Mä sanon, että päin. Ei. Päin. Nykyään voi käännellä näitä palikoitakin tälle eri päin, näitä puupalikoita. Vähän eritteen. Niinku, mitä sä meinaat? No kokeilepa laittaa niitä raakapuupalikoita, niin sä kyllä huomaat. Siis niitä puupalikoita vai lautoja? Puupalikoita. Language. Ei! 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 Yes! Yes! Niinku just päinvastoin. Herranjumala. No mitä kävi? Putosin vähän. Voi voi. Eiku niin, ja mulla on heltitkin vähissä, kun mä en oo vieläkään syönyt. Monta sydäntä sulla on jäljellä? 4.5. Mulla on 3, kun mä putosin viimeksi tästä puolikkaasta. Hienoa. Oho. Ei tossa noin pitänyt käydä. 1, 2, 3, 4, 5. Joka alkoi hämärtyä. Ei vieläkään. No pitkä. No alkaa se kyllä pikkuhiljaa. Teen tähän tämmösen väliaikaisen katon nyt tähän taloon. Kohta alkaa tää jakso olla lopussa nimittäin. No on tää melkein 20 minuuttia jo pitkä. Keskustelun asetukset. Mistä pölypuria pienenä? Tai sitten mä niin suljen ton räppänä, kun se on ulkona joku puhallin. En mä tiedä. Jotain ne tekee tuolla. Ei! Ei!
näihin kuviin, näihin tunnelmiin, voi sanoa. Mitä tapahtuu? Mulla on puol sydäntä jäljellä. Okei. Next time on Decapitated Gamers. Will Super Santu survive his deadly knee break? Ei, en mä pudonnu. Mä jätin nuo seinät auki, että mä laitan siihen myöhemmin sitten ikkunoita, niin luurangot rupes kiertelemään tätä mun taloa ja ampui sitä sisään. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Kassakaappi. Tää on nyt tämmönen väliaikas mökki, että tämä on ihan hyvä. Mikä? Onko sinulta talosi jo valmis? Ei. Mä en näe mitään täällä pimeässä. Mä kyllä ootan, että tulee päivä taas. Et sä vois nukkua. Aivan, hyvä idea. Niin. Ja nyt on sen paikka, että näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Näemme jälleen ensi kerralla. Kiitos kun katsoitte.